Kumpi voittaisi 1v1 tällä hetkellä, sinä vai Olli Rehn? Joo, kyllä mä olen Olli Veissä aika hyvin aikoinaan, niin kun Jyväskylässä pelasin. Mä olin vähän liian kohtelias, että kun mä taklasin yhden pelaajan vesilätäkköön, niin mä jäin auttaa häntä pystyyn. Tuleeko vielä pelattua pudista? Pelasin tosiaan Mikkelin palveluiden junarit läpi ja pari vuotta edustusjoukkuessa. Noustiin ykkösestä liigaan. Sen jälkeen olen pelannut sitten eri divareissa edelleenkin. Käyn pelaamassa muiden veteranien kanssa ja pelaan Puotinkylän valtio 60-jengissä itäisessä Helsingissä. Edelleen tulee käytyä neppailemassa.